sitä tarpeellista rauhallisuutta ja keskittymistä näihin ratsastajan sille antamiin apuihin. Sitten lähtövuorossa on numerolla 34 viimeinen suomalaisratsukko Niklas Aromaa ja Chairman. Chairman on 11-vuotias ruuna, isäorista Casal ja emänisä La Capo. Juttelin tuossa ennen tätä Grand Prix-luokkaa Miken kanssa tuolla kulisseissa ja kysyin, että lähdetkö voittamaan, ja hän ihan kyllä rehellisesti tunnusti, että en vielä. Että nyt on kyllä sellainen tilanne, että tässä on hevonen, joka vasta on kasvamassa tälle tasolle. Että lähtee kyllä sikäli erilaisin tuntemuksin kuin joskus aikaisemmin, että hän ei lähde pelon sekaisin tunteen, että luottaa siihen, että hevosessa on kyllä niin kuin se, mitä tarvitaan, mutta ei kokemusta tältä tasolta vielä ihan hirvittävästi. Tässä on kyllä. Siitä huolimatta. Joo, ja Nikke ratsastaa tosi hyvin. Mä tykkäsin tuosta lähestymisestä tuolle sarjaesteelle hienosti kaarteesta ulos hyvällä laukalla. Ja nyt tähän toiselle sarjaesteelle. Hyvin sisään, hyvin, ja nyt jalkaa. Joo, jakso. Okei. Nyt ei enää 2 estettä. Ja mites toi aika? Meluvaroitus kyllä vielä pitäisi riittää. Se on siinä ja siinä. Siinä ja siinä. Tämä oli toinen asia, josta Nikke sanoi kyllä, että riittää. Yes, hyvä. kyllä. Aivan mieletöntä. Yes. Näin. Kuksista rollaan. Jälleen tuollainen rypäs nollia, ja mikä se ilahduttavampaa kuin, että yksi niistä on Suomen Niklas Aromaa ja Chairman, joka lähti kilpailuun vähän noin niin kuin siltä mieleltä, että ei tässä nyt oikein mitään, mutta että kehitetään hevosta. Ihan mieletöntä. Mulle tulee ihan kylmät väreet. Täällä ihmiset elää niin mukana ja on niin onnellisia Niken puolesta kanssa. Tää on ihan mieletön fiilis täällä areenalla. Näin, loistava homma. Niklas Aromaa ja Chairman mukaan uusintaan 9. ratsukkona. No ne. Tämä on sitä parasta, kun on monet tunnit treenattu ja matkustettu eri kilpailuissa ja tehty töitä, ja sitten on se reilu minuutti tuolla radalla, ja sitten kun kaikki meneekin nappiin, niin se on aivan mieletön fiilis kyllä. Näin, täydellistä. Täydellistä.